Moro ja tervetuloa katsoa uutta videoa. Tässä videossa mä näytän paljonko mä tienasin freelance-kääntäjänä sivutyönä vuonna 2023. Eli aletaan käymään tätä läpi näitä mun tuloja. Ja mä ajattelin nyt ekana käydä läpi, että mitä alustoja mä käytän, mistä kaikki niinku koostuu. Mainittakoon vielä se, että kaikki luvut, mitä mä tässä videossa sanon, niin on dollareissa. Että eurot tulee niin kuin vasta peliin siinä vaiheessa, kun mä oon nostamassa palkkaa, siirtämässä omalle tilille rahaa, niin silloin ne tietenkin vaihtuu tietyllä konversiolla yleensä 0,9192. Mistä mä aloitin on tämmönen Upwork-alusta, ton näköinen tossa näkyy. Siellä mä niinku aloitin. Ja se on hyvä semmonen sivusto, mistä pääsee liikkeelle. Sovitte hyvän budjetin tälleen, niin se on niinku semmoinen varma, että ne niinku maksaa sulle, sun ei tarvitse sitä miettiä. Mutta toki tää itse alusta ottaa aika paljon välistä. Ennen oli 5%, 10 ja 20% luokat, että jos oli tienannut tietyn asiakkaan kanssa enemmän, niin se pieni se prosentti. Mutta nykyään tuli päivitys, mikä on hyvä tähän käännösjuttuun, kun sä teet niin pieniä projekteja asiakkaiden kanssa. Mutta joo, niin helppo selittää tää Upworkin, jos ottaa semmoisen helpon luvun tähän, eli otetaan vaikka kuvitteellinen, että $100 projekti. Niin sit $100 sulla lähtee 10 prossaa, eli $10, niin kuin Upworkin tohon fiihin. Ja sit siitä $10 lähtee vielä 24 prossaa alvi, eli $2,4 siitä 10 on 24 prossaa. Eli sulla sitten yhteensä lähtee sitä, jos sä 100 projektin teit, niin sit sulla lähtee $12,4 siitä. Ja sit loput sä saat itelles. Plus sit sä vielä konversaat sen joskus euroiksi. Sillä 0,91, 0,92. $87,6 siitä satasesta. Sitten jos sä sen 0,92. Jos sä $100 projektin teet Upworkissa, niin sit sä saat sitä 80 euroa, 80,5 euroa. Mutta joo, eli Upworkin hyvät puolet, helppo löytää asiakkaita, on turvallista, sä tiedät, että ne maksaa sulle, koska ne heittää sinne jo valmiiksi, ne maksaa jo valmiiksi Upworkille, niin sit kun sä oot tehnyt sen työn, niin Upwork maksaa sulle. Huonoja puolia, että Upwork ottaa hirveästi välissä ja tuntuu, että tällä sivustolla nykyään kaikki maksaa. Se, että sä haluat hakea työpaikkoja, maksaa. Sitten seuraava sivusto on Project. Tää on tämmönen vanhan näköinen sivusto ja täältä voi hakea töitä. Eli tää on semmonen taas, että täällä tulee näitä työpaikkailmoituksia ja sit sä heität niille itse sähköpostia ja sen sähköpostilla hoidatte sen. Tää ei taas vie sitten välistä mitään, mutta tässä ei mitään varmuutta, että jos sä sähköpostilla meet, niin sit sun pitää lähteä niille laskuja, mistä sä tiedät maksaako ne ja tollain. No siis oot hyvä Suomessa ja Englannissa, niin kyllä se siitä harjaantuu hyvin. Mä tykkään itse tehdä sillä nykyään, että turhaa kirjoittaa niin kun kaikkea perussanaa. Sulla vie aikaa, jos sä kirjoittaisit itse. Että mä itse ainakin on niinku näitä sovelluksia, esimerkiksi SmartCat, tai sitten vaan heitän jonkun DeepLn läpi tai jonkun tommosen tekoälykääntäjän läpi, mitä mun pitää kääntää. Sitten mä heitän koko jutun valmiiksi siihen. Sitten mä alan, kun ne on se on ns. Käännetty jo. Sitten mä vertailen sitä alkuperäistä ja sitä käännöstä. Sitten mä alan lukea sieltä sitä alkuperäistä lause kerrallaan, katsoin sitä suomalaista, mietin, onko se hyvä, mitä mun pitää muuttaa siinä. Se on semmoista kunnon muokkaamista sitten, mutta se säästää aikaa, koska sun ei tarvitse jokaista sanaa kirjoittaa, koska se kumminkin saa helppoja sanoja tommosia tietenkin oikein sinne, niin sun ei tarvitse kirjoittaa niitä. Se vaan, että välillä sillä menee konteksti ihan väärin, että sä luet sen, sä ymmärrät sen kontekstin siinä, sit sun pitää muokkaa sen. Se ei ole semmonen, kumminkin katsoi tekoäly vielä, että sä pystyy heittämään siihen tekoälyyn sitä koko juttua ja olla sillä, että nyt on käännetty, vaan sä tarvii sen ihmisen tarkastaa se. Tää on semmonen, kun mä aloitin, niin olisi ollut kiva, kun tässä olisi ollut enemmän semmoista dataa. Varsinkaan tähän suomen kieleen ei ole sillä dataa, koska se tietenkin riippuu kielestä, millä sä käännät, ja kieliparista. Enemmän maksaa tietenkin, jos sä käännät jostain muusta kuin englannista, jollekin muulle kuin englannille. Sä kääntäisit Suomesta Saksaan, et siinä ei englantia ollenkaan, niin se taas on paljon kalliimpi pari, koska siinä ei ole niin paljon osaajia. Mutta suomi on sinänsä aika vaikea kieli, että suomella on sinänsä ihan hyvä hinta, jos sä englannista suomeksi vaikka käännät. Niin sitten voi
riippuen projektista. Yleisin tapa, miten mä tykkään hinnoitella, on aina per sana. Tietty dollarimäärä per sana. Mä alussa käytin paljon, jos oli just käännöshommia, kun on sitten käännöshommat on erikseen ja oikolukuhommat on erikseen. Oikolukuhommat on semmosia, että joku on kääntänyt sen tekstin jo suomeksi, ja sit sä vertaat. Vähän samaa kuin mitä mä sanoin silloin aikaisemmin, että mä tekoälyllä käännän sen, ja sitten mä vertaan niitä. Niin oikoluku on vähän sama, mutta joku on jo kääntänyt sen, jolloin sä vertaat, jolloin se hinta on tietenkin pienempi per sana. Mutta käännöshommille, niin mä alussa käytin paljon niin kuin 0,04 dollaria per sana. Riippuen tekstissä, jos on tosi geneeristä tekstiä, niin 0,04 on ihan hyvä, sillä pystyy tekemään, kun heittää tietysti tekoälyn kautta se ja sitten vaan tarkistaa, niin sillä pääsee ihan tarpeeksi hyvään tienestiin. Mutta sitten jos on jotain vaikeampaa tekstiä, niin kyllä se niin 0,06-0,08 per sana on ihan hyvä siihen. Mutta toinen on myös, millä pystyy Upworkissa on joutunut jotain tekemään, kun on vaikka kääntänyt tommosia nettisivuita tommosia, niin on ollut sitten ihan tuntihintavaa, että mä oon laskuttanut tunnilta. Silloin kun mä aloitin, mulla taisi olla 18 dollaria yhdessä, ja 22 oli yhdessä vaiheessa. Mutta sitten 25-30, siihen mä suosittelen, sitä jää ihan hyvin vielä käteen. Mutta tosiaan mä en tykkää tuosta tuntihommasta, koska siinä ei vaan saa tehtyä, kun sä tiedät, että ihan sama kuinka paljon sä teet tai kuinka nopeasti sä teet, niin se on se tuntihinta. Upworkia käytät, jos käytät sitä, niin asiakastyytyväisyys on niin kuin melkein tärkein, että sä saat niin kuin hyvät arvostelut sun töistä, mitä sä teet. Ihmiset niin kuin, on tyytyväisiä sun työn jälkeen. Sivuston, kun mulla on täällä näitä juttuja, niin täällä näkyy 5 tähteä jokaisesta. Yleensä porukka antaa 5 tähteä, mutta sitten vielä kun ne kirjoittaa tuohon. Mutta täällä näin tämmönen vähän isompi projekti. Tuossa nyt näkee ton, mä viime kesänä tein, tää oli just tämmönen tuntihintahomma, niin 22 dollaria tunnilta. 35 tuntia, 770 dollaria. Tämmönen isompi matkailuautosivuston kääntöhomma. Mä itse asiassa tämän kanssa tehnyt pari muutakin projektia, kun kaikki meni niin hyvin tuossa ekassa projektissa, niin se on tullut pari kertaa pyytää. Ei näin isoja projekteja tullut, mutta pienempiä projekteja. Täällä näkyy hyvin näitä, että täällä on tosi paljon tulee semmosia pikkuhommia, että se kertyy sitten kaikista pikkuhommista monta eri asiakasta, mutta ne kaikki haluaa, niillä on joku 20-30 homma, joka on nopea tehdä, niin sitten niitä täällä teet. Täällä näkyy 25, 15, tuossa oli 104, 297, 25. Tässä avasin tämmöisen yhden, tämmöiset projektit on niinku hyviä, tämmöiset vähän isommat tehdä. Eli joku haluaisi kyberturvallisuus aineistoon oikolukua. Eli tämä ei ollut käännös, vaan tämä oli oikoluku. Mä pyysin, että lähettää tiedosta, että mä vähän katson minkälaista matskua. Se oli semmoista kyberturvallisuusopetusmateriaalia. Enempää sitä nyt ei pysty avaamaan, kun nämä on aika salaisia kumminkin nämä jutut. Ja jossain, riippuen työstä, ei hirveän usein, mutta joskus joutuu vaitiolovelvollisuuden kirjoittaa. Mutta joo, tästä sovittiin sitten 435 dollaria. Mä en muista paljon tässä oli sanoja, mutta kun tuo oli oikoluku, niin varmaan se 0,02, 0,03 taisi olla se hinta. No tässä oli just sille, millä mä tein sen kesällä sen isomman projektin sille matkailuauto, niin se pyysi mua uudestaan tämmöiseen. Tässä oli vain 10 tunnin hommaa, mutta tässä just 25 dollaria tunti 10 tunnilta. Ja sitten kun tuosta lähti kaikki ne tämän alustan verot ja kaikki, niin mulle jäi sitten 237,5 dollaria 10 tunnilta. Tässä on tää mun Upworkissa oleva isoin projekti. Yksi tyyppi etti sen suomalaiselle dropshipping kaupalle oikolukijaa, niin silloin mulla oli 18 dollaria tunti. Mut kumminkin tässä 136 tuntia ja 2400 tienasin tässä. Tää on laittanut, tää oli tosi tyytyväinen tähän. Tämmönen videokäännöshomma, nää on vähän spesiaalimpia. Ja hinnoittelu on paljon spesiaalimpi. Eli tässä oli niinku suomalainen, joku oli käynyt tekee suomalaisia haastatteluvideoita. Mun piti tästä työstä kirjoittaa se vaitiolovelvollisuus, ettei tästä pysty enempää sanoa, mutta joku tyyppi kävi suomalaisia haastattelemassa ja ne videot oli niinku suomeksi. Ja sitten mun piti siitä suomalaista videokuunnella, niin kirjoittaa sitten englanniksi käännös. Sitten varmaan tehdään jotkut tekstitykset, just kun siinä oli piti ne aikakoodit laittaa, että minuutti ja sekunti välillä, mitä se sanoi suomeksi ja sitten se käännös siihen. Tää oli 300 dollarin homma ja 10 dollaria per minuutti
niin kuin videominuutti. Että jos oli 10 minuutin video, niin $10 per minuutti, niin se oli niin kuin 100 video sitten. Yleensä $6-8 välillä menee se, mutta $10 oli aika iso, että tässä teki aika hyvän tilin niin kuin tuntimääräisesti. Mä muistan, että joku 40 tunti tienesi teille pääsi tässä. Eli tuossa näkyy toi, mikä oli tuossa thumbnailissakin tuosta viime kesäkuusta, niin tää näyttää, että on $6,300 tienattu. Ja eniten mä tienasin just 2.3, tai 2.4 kevät on ollut vähän hiljaisempi. Joulukuun ensimmäisestä päivästä 1500. Plus en mä Upworkissa tehnyt niin paljon, että mä oon tehnyt tuolla noitten sähköpostin kautta asiakkaille suoraan. Täältä näyttää, että mulla tulee tänne PayPalille suoraan tältä yhdeltä asiakkaalta kuukausittain, kun mä teen niille suoraan sähköpostilla, tulee lisää rahaa. Et mä sanoisin, että jos tuossa on 6,300, niin siihen voi 2-3 tonnia vielä lisää. Että 8-9 tonnia olisin tienannut viime kesäkuusta lähtien. Mutta on ollut ihan hyvä opiskelun ohelle, kun on saanut nostettua semmoinen noin 500-600 € kuussa. Eikä tarvi ihan hirveästi töitä tehdä. Ja siinäpä se. Jos on mitään kysymyksiä, niin mä voin kyllä tuossa alhaalla kommentissa vastailla teille. Ja kiitos kun katsoit tänne asti ja palataan sitten seuraavassa videossa taas. Se on moro!